joulu... Ja Santeri! Ja Santeri! Kalenterisarjassa kertoa teille uuden tämmösen kalen... Ulkona tuuli vispasi ovikoristetta oveen, kun Timo asteli alas yläkerrasta. Timo otti pipon eteisen pöydältä päältä. Timo otti pipon eteisen pöydän päältä takin naulasta ja ison isän. Ulkona tuuli vispasi ori. Oi vittu. Vissyvettä koko perheelle! Shit man. Ei pillu. Aivan mahtavaa päivää kaikille. Se on Fino Arskats täällä ja tervetuloa meikän joulukalenteri. Moro! Hara! Mitä vittua? Kutosjakson parissa, kutosluukun parissa. Elikkä tässä oli tämä video. Elikkä tällä videolla meikä kertoo vähän meikän uuden vuoden lupauksista. Kuinka, mitä... Meikäläisen nimi oli Fina Arskats. Me nähdään huomenna uuden luukun parissa. Se olisi tällä kertaa. Morjens!